Näin luet laskuasi. Päivämäärä. Päivämäärä, jona lasku luotiin Viasatin laskutusjärjestelmässä. Laskun numero. Laskun tunnistenumero. Asiakasnumero. Asiakasnumeroa tarvitset kirjautuessasi sisään omille sivuille. Omilta sivuilta näet muun muassa käytössä olevat palvelusi ja laskuhistorian. Eräpäivä. Päivämäärä, jona lasku on viimeistään maksettava. Mikäli maksu myöhästyy, palvelu suljetaan, kunnes maksusuoritus on kirjattu Viasatin järjestelmään. Tuote, tarjonta. Tässä kohdassa näet tuotteet, joista maksat. Esimerkkilaskussa on tilausmaksu Viasat Sport plus 4 paketista ja korttivuokra. Viaplay.fi-sivuston tilaus ei maksa mitään ja se kuuluu veloituksetta nykyasiakkaille. Maksukausi. Ajanjakso, jota laskutetut palvelut koskevat. Huomaa, että ajanjakso ei välttämättä ole sama kuin kalenterikuukausi. Summa. Tuotteesta laskutettava summa. Jos olet tehnyt Viasat-tilauksen kesken kuukauden, summaan voi sisältyä enemmän kuin yksi kalenterikuukausi. Ajanjakson, jota summa koskee, näet kohdassa maksukausi. Huomaa, että tilausmaksu maksetaan etukäteen. Laskutuslisä. Jokaiselle paperilaskulle lisätään laskutuslisä. Voit säästää laskutuslisän vaihtamalla paperilaskusi e-laskuksi. E-laskun käyttöönotosta saat lisätietoa omasta verkkopankistasi. Maksamaton tai ylisuoritus edellisiltä laskuilta. Tässä näet, mikäli aikaisemmilta laskuilta on jäänyt suorituksia puuttumaan tai mikäli olet maksanut jotain ylimääräistä. Jos olet maksanut aikaisemman laskusi myöhässä, saldo ei välttämättä ole päivittynyt. Tällöin voit vähentää jo maksetun summan tämän laskun loppusummasta. Maksettavaa yhteensä. Laskun kokonaissumma. Ajankohtaista. Vaihtuva ajankohtainen viesti. Viitenumero. Tämä on maksun tunnistenumero. Käytä viitenumeroa aina maksaessasi laskun.